Tää on toinen syy, miksi mun mielestä tää on niinku paras harrastus. Mä just tulisin Punkalaidun ja tajusin, että siellä on niinku lainakappi. Ja täällä on kyllä tärkeä asiat, jotka tarvit, kun oot motoristi ja esimerkiksi liikellä. Että jos tarvii puhdistaa sun vihsiri, on jotain niinku insect remover. Siellä on jotain niinku tire repair kit, jos sulla on jotain ongelma kuminkaa. Siellä on niinku ilmakompressori, siellä on vähän vessiä. Tää on ihan hyvä idea ja mä kyllä tykkään, kun näitä tapahtuu. Ja tämän takia mä rakastan tää harrastus. Jos et tiedä, missä tää on niinku legendaarinen kahvila tuolla Punkalaidun, en tiedä sen nimi, mut on ollut tällä niinku pari kertaa. Ja kyllä voit tajua, että motoristit ovat heidän iso asiakasryhmä, kun tällä niinku nurkassa on joku moottoripyörä, jotka mä en tajunnut millaisia merkkisejä on. En ole varma. Tästä se lukee joku Screaming Eagles Performance, mutta en ole varma, jos on harikkaa, koska mä en ole harikkamies ja tää ei näky niinku perusharikkaa. Mut joo, aika hyvä paikka. Pitäisi tulla joskus, jos asut Pirkanmaalla tai Forssalla tai edes niinku jossain muualla paikalla Suomessa. Noniin, ja takaisin reitin.